Moi, tää on mun Scooter Jack. Mulla on Odilongnekit, oranssit ja Odivaarillit. Moisit. Sitten mulla on Dissin AL2-tanko. Ja Dissin double clamppi. Mulla on FSA Alloy headset. Ei oo hyvä. Sitten Madin forkki ja Dissin pegi ja sitten Madin renkaat. Toinen. Sitten mulla on Madin jarru, joka on löysä. Tää ruuvia löysä. Tuolta se on liian lyhyt. No okei. Sitten mulla on Madin renkaat ja tää toinen on ihan just dehuppaavassa tosta. Kato. Kato. Joo, ja sitten viimeisenä Madin deck. Kyllä. Ja sitten tässä on Lamina deck. Sitten vielä drop test. Ei jos muuta.